G-versi meidän takana. Lajitoveri. Lajitoveri. Aina niitä näkyy. Aina niitä näkyy. Samperi. Onko se kiinni tässä? Hei ihan oikein, et sä nyt aja 50 moottoritiellä, voi. Terve. Onko sulla jotain sanottavaa? Vähän haiskahtaa siitä, että tää Mersu saattaa olla tuolta edes aika nopeasti. Haiskahti oikealta. Go juicea vähän autoa. Joo. Päästään jonnekin eteenpäin. Missä me ollaan nyt hei? Ollaanko me Hyvinkäällä? Jossain Hyvinkäällä me ollaan. Mikä tää on ihan kova. G63 alla. Joo, tää on luontoystävällinen. Erittäin. Oh. Mitä 3. kerta tankilla Tampereelta ollaan tulossa ja... Ei oo paha. Ei oo paha. Saa katsoa jo varaa tankilla kuin 20, niin pitää pysähtyä koko ajan. Tällaista se on välillä. Tällaista se on. Elämä on life. Oi, Ei muuta kuin hanavaa. Hei, hypätään autoon. Paljon kello on? Ihan liikaa, hypätään autoon. 8. Joo. Eiköhän tässä mennä. Ei muuta kuin hanat auki. Tuleeko sieltä oikeesti, kun ei oikein näe? Tää on tällainen. Ihmekään pitää käydä taakkaamassa 3 kertaa, kun tulee Tampereelta. Joo, vähän kyllä nyt alkaa ymmärtää tätä autoa. Pitäähän näitä ajaa silleen, miten nää on tehty. Kyllä näin on. Tarvis säästellä. Hei, hanaa vaan. No niin, morjesta. Uutta videoa tänään ja ajattelin vähän noit kysymyksiä vähän vastailla välillä. Niitä on tullut aika paljon, niin kuin mä itse asiassa tossa itse pyysinkin niitä, niin mä otin Maxin mukaan videolle, eli Max Vaarus, eli Max on mun kuvaaja ja hän kuvaa ja editoi kaikki mun videot ja pyörii mun mukana näissä hommissa, niin voisin ottaa Maxin tähän videolle, niin saadaan Maxikin kameran taakse, niin Maxi kyselee sit näitä kyssäreitä ja käydään tässä vähän keskustelua sit Maxin kanssa, niin semmonen kuvio, niin heitä sieltä jotain. Lähdetään heittää tästä. Tässä on nyt ensin tämmönen ihan hauska mielipide Ford. No siis, tämähän on tärkeä kysymys tietysti, että... Totta kai. Mä en tiedä, onko toi joku vitsikysymys, mutta kumminkin niin no mun faijahan harrastaa Fordeja ja kukaan ei varmaan tätä tiennytkään tietenkään, mutta meillä on vanhoja klassikko Fordeja ollut aina, kun mä oon ollut olemassa, niin mun mielipide Fordista on ihan hyvä. All right. Hyvä. Sitten tässä on heti perään varmaan aika ajankohtainen kysymys. Paras Mersu sun mielestä? Varmaan Mersu-malli nyt. Niin, totta kai. Paras Mersu mun mielestä. Mikäs se nyt voisi olla? Sanotaan, että GT-sarja, eli se... No joo, paras Mersu mun mielestä on AMG GT-R 2018. Se on mun mielestä paras Mersu, mitä on ikinä tehty. Se on ihan älyttömän hyvä auto ajaa. Sitä voi käyttää joka päivä, se voi käydä radalla sen kanssa pyörimässä. Se on yksi parhaat auto, mitä mä oon ikinä ajanut, mutta se on paras Mersu mun mielestä. Joo. No sitten meillä on seuraavaksi tässä, että unelmien auto. Unelmien auto. Ehkä tällä hetkellä Ford Mustang Shelby GT350R. Ne ketkä tietää, niin tietää mikä se on. Se tuli tossa pari vuotta sitten ja se on semmoisen mä haluaisin. Niitä ei Suomessa mun mielestä edes oo ollenkaan, niin sen takia mä haluaisin sellaisen. Niin se on mun unelmien auto. Alright. Sitten tässä on myös Mersuun liittyvä kysymys. Mielipide Mersun GLS 63 AMG. GLS 63. Siis ihan hauska auto. Se on... Nohan se AMG on, ei se nyt ihan ehkä AMG tunnu, semmonen iso laivahan se onkin näin, mutta kyllähän se menee ihan repeästi ja siihen mahtuu vähän perhettäkin kyytiin. Ihan hauska laite. Alright. Sitten mistä lähti intohimo kaikkeen tohon mitä sä teet?
Se on oikeastaan lähtenyt ihan siitä, kun mä oon ollut ihan juniori, eli sanotaan joku varmaan 3-4-vuotias. Mulla on faija harrastanut aina autoja ja se on oikeastaan se, minkä takia mäkin on kiinnostunut ja iskä ottanut mukaan niin sanotusti harrastukseen ja näin. Niin siitä se on sit lähtenyt ja siitä on sen jälkeen tullut mun työ ja harrastus ja nyt sitten tehdään tätä YouTube-hommaa myös. Niin ihan nuoruudesta ja oikeastaan mun faija ansiota, eli faijalle terveisiä. Hyvä. Noniin, ja sit meillä on myös kysymys, mitä me ollaan nähty paljon tuolla kommenteissa. Tavallaan, että selitä mitä sä oikeasti teet työksesi, mitä kaikkea sä teet? No siis mä oon yrittäjänä autoalalla nyt ollut tässä jonkin aikaa ja mä tosiaan toimin muutamia eri firmojen kanssa Suomessa ja pyöritellään näitä, tai he pyörittää näitä erikoisimpia autoja ja mä toimin siinä mukana. Se on aika vähän ympäripyöräisesti selitettynä, mutta mä teen tästä aiheesta ihan oman videon. Myöhemmin tällä viikolla yritetään kuvaa se, niin mä kuvaan ihan tästä oman videon tästä nimenomaan tästä aiheesta ja siitä, että miten mä oon päässyt tähän, missä mä nyt oon ja mitä se on vaatinut ja mitä siinä on tapahtunut tavallaan siinä niin sanotun matkan varrella, niin se tulee ihan oma video, mutta tää tulee tälleen nopeasti selitettynä toi. Yes. Sitten tuleeko premium-auton hakeminen Saksasta, Ruotsista reippaasti halvemmaksi? Se riippuu aika paljon. Jos otetaan nyt niinku vaikka esimerkiksi, että yksityiselle kun haet sieltä, niin kyllä se tietysti tulee, tai yksityiselle tai firmaiselle toki on väliin, mutta kyllä se tulee siis jonkun verran halvemmaksi ja se riippuu niin paljon siitä, että mikä auto se on ja minkä hintainen se on. Premium-autoja voidaan tarkoittaa 60 Mersu tai 800 000 € Ferrariin, mutta kyllä se tulee halvemmaksi. Ja sitten siinä myöskin se aspekti, mikä haki ulkomailta haetaan autoja, on se, että tarjonta on niin paljon parempaa. Ja se tavallaan se, että sä saat sieltä autoja, missä on oikeasti kunnon varusteita, niitä on siellä niinku tuhansittain tarjolla. Joo. Suomessa on niin vähän, että sekin on se toinen syy, minkä takia kannattaisi hakea pelkästään ja ulkomailta senkin takia autoja. Mutta kyllä se tulee halvemmaksi, eihän sitä muuten autokauppaat toimisi mitenkään. Nehän ostaa melkein kaikki samanlaiset autokaupat, mitkä me vähittäismyyntin autoja, ne on ulkomailta tullut jossain vaiheessa kumminkin. Niin Kyllä. Totta kai kyllä se tulee halvemmaksi. Joo. No niin, kuvattiin tolleen vähän erilainen video sitten ja sieltä tuli tosi paljon kysymyksiä sit siitä, että mitä mä teen työkseni kautta, miten mä oon päätynyt tämmöseen, niin tosiaan mä teen sit siis erilaisen videon, tai siis erillisen videon siitä, ihan oman videon pelkästään sille, että mä kerron mitä mä teen työkseni, miten mä oon päätynyt tähän sanottuun pisteeseen, missä mä nyt oon, mitä sille matkalle on, mitä sen matkan aikana on tavallaan tapahtunut ja näin, että se kiinnosti niin moni ihmisiä, että mä en halunnut sitä laittaa vaan tommoseen videoon ohi mennen, vaan mä tein sit oman erillisen videon, mikä liittyy pelkästään siihen aiheeseen. Niin me toivottavasti kuvataan se tällä viikolla, niin saadaan se julkaistua mahdollisimman pian ulos. Niin mutta ei siinä, kiva, että sä katsoit tämmösen vähän erilaisen videon ja meillä on tästä tulossa kivoja projekteja jatkossa, niin saadaan nyt julkaistua seuraavaksi sitten taas tämmöstä vähän keskusteluvideoista sekä taas autoa enemmän. Niin. Mutta ei mitään, kiva että katsoit ja nähdään ensi videossa.